Hei, minun nimeni on Ilme. Tiedätkö mikä tämä on? Se on Lätkälaakson levottomat, Suomen ja koko maailman ensimmäinen humoristinen koko perheelle sopiva jääkiekkosarjakuva. Lätkäsarjakuva, jossa kaksi joukkuetta muinaisena aikana Pohjolassa eli Suomessa kohtaavat toisensa kuukausittaisissa otteluissa. Ja nyt tässä albumissa nämä kylät kohtavat toisensa 15 kerran. Sitä ennen pelataan vanhan ajan taitokilpailu. Kyseessähän ovat siis vanhat kylät vanhana aikana, milloin ei ollut edes sähköä vielä olemassa, ja pelataan joen jäällä tällaisella Ilmari-areenalla. Ja tuo areenan nimi perustuu Ilmari Ikiroutaan, joka on keksinyt koko lajin. Hän on tässä. Hän vaelsi veljensä, tässä näkyvän veljensä, isoveljensä Ilpo Ikiroudan kanssa kylmään Pohjolaan, koska he rakastivat talvea, pakkasta, kylmää ja inhosivat aurinkoa ja lämmintä. Eri vaiheiden jälkeen, mitkä tästä sarjakuvasta selviää, Ilmari keksi lätkän, ja siihen liittyy läheisesti myöskin tämä härkä, hemppahärkä, mikä sitten on tämä koirarotu tässä. Sekin selviää sinulle tästä sarjakuvasta. Ja miten käy tuossa tunteellisen levottoman ja hieman arvaamattoman Lätkälaakson levottomat joukkueen kohdatessa 15 kerran hivenen järjestelmällisemmän ja vakavamman Lätkälahden Liuvun joukkueen. He pelaavat näissä punaisissa paidoissa. Ja kuka ihme on tuossa? Erittäin vanha mies. No, hän on poikien isä Efraim Into Ikirouta, joka aikoo myös tulla pelaamaan. Numero 97, joka on samalla myös hänen ikänsä. Hän ei kylläkään saisi pelata ja sarjakuvassa selviää, mistä se johtuu. Ilmarin vaimo Hilda Venytys Ikirouta toimii maalivahtina. Tässä on Raivo Räjähdysvaara, kylän vahvin mies ja samalla metsuri ja lätkäterrierien kouluttaja. No nyt paljastinkin, että kyseessä on lätkäterrieri, mutta sarjakuvassa saat selville siitä vielä enemmän, mihin tuon rodun luonne perustuu. Tuolla on Severi Sutkin Äätä, Santeri Supersyöttö Soraääni. Tässä etualalla on Mauno Etukeno Murskavaara, Henkka Hapa Hartialampi, Väinö Rauha Valpas, Lätkälahden Liuvun hyökkäjä, kylän opettaja, ja onhan Lätkälahdellakin oma koirarotu. Tuomari Seppo Sääntö Huure, samalla myös kylän lääkäri. Lapset ja aikuiset pelaavat samassa ottelussa. Säännöt ovat vielä hieman hakusessa, mutta niitä kehitellään jatkuvasti lisää. Voit tutustua ja lukea tämän sarjakuvan lehtipisteestä kautta koko Suomen. Löydät tämän lähimmästä marketistasi, City Marketista tai Prismasta lehtipisteestä ja myös joka puolella Suomea äärikioskeista. Voin myöhemmin laittaa tänne YouTubeen tarkempia analyysejä näistä hahmoista. Kiitos sinulle.